Etikö vähän Se mitään? tulee sieltä nyt, Minne niin joutko osko hakkaa vaan kävelemään? se ei oo oikeesti ehkä täki, voi olla, ei oo 100. Osko hakkaa vaan pientä, niin sit Tofi saa mennä lyömään sitä ihan samaa mitä tapahtuu. Suojele maasko. Osku, Droppaa kaloja. 20 pomps tähän peliin, niin yksikään TH ei vittu, jos sulle K-varrella. Mennään vähän kauemmas, tulee paha toi droppi. Noniin. Voi painaa tupla V:tä samalla! Ei vaan vittu aura Vittu farmattiin. spämmää pikkusta voi spämmää siellä paljon. Pysy siinä kiinni silleen, ettei se voi karata. Chiu. Vetää DDS-tekin vaan ja jää vittu parrakeen siihen. Joo, 20 pompa kuulin.